Tässä kohtaa pyytää tänne Tunnetilasta Maiju Tokolan ja Niina Torklerin. Olkaa hyvä. Kiitos. Mihin me asettaudutaan? Olisiko tässä? Joo, kiitoksia. Ja kiitos, kun pyysitte meidät tänne tänään. On ollut ilo seurata tätä Dextran 10-vuotista taivalta ja olla mukana tässä yhteistyökumppanina. Me ollaan siis terapiatalo Tunnetilasta. Meillä on tämmöinen psykoterapiapalvelu, joka on ainoa Suomessa, joka on keskittynyt oikeastaan ainoastaan näihin lisääntymisterveyden kysymyksiin. Mä oon Maiju Tokola, psykologi ja psykoterapeutti. Ja mä oon Niina Torkler, psykiatrinen sairaanhoitaja ja psykoterapeutti. Meillä on täällä paikalla Minna Berg, joka on myöskin meillä Tunnetilassa. Ja muut ei valitettavasti tänään päässyt paikalle, mutta meitä on sellainen 10 hengen tiimi tällä hetkellä. 12 tarkalleen. 12, okei. Johon kuuluu myös perinataalikysymyksiin erikoistuneita psykologeja ja pari- perhepsykoterapeutteja. Ja tänään meidän aiheena on mistä apua jaksamiseen. Sehän on kauhean monitahoinen kysymys. Ja oliko meillä se, tuollako päästään eteenpäin? No niin, painappa vihreätä. Ja tämmöinen, että mistä apua jaksamiseen, kun keho ja mieli uupuvat. Sulla oli joku ajatus tähän alkuun. No joo, me ajan takia niin tämä tulee olemaan melko tiivis. Kuten kuultiin, niin esimerkiksi keskenmenot, joka on varmaan se yksi tyypillisin syy, milloin meidän vastaanotolle tullaan, näistä kaikista kehittyvistä toivoa luovista hoitomenetelmistä huolimatta niin on yksi elämän suurimmista kriiseistä, kun toivottu raskaus ei ala. Ja se aikajatkumo, mistä me oikeastaan puhutaan, niin on se, että ensin on lapsitoive, sitten mikäli raskaus ei ala, niin on ne mahdolliset eri mittaiset hoidot ja niiden läpikäyminen ja sen jälkeinen raskaus, jos sitten päästään siihen asti ja koko se raskausaika ja syntyvä lapsi on tietenkin yksi osa, jota se koko lapsettomuuskokemus koskettaa. Et puhutaan yleensä tosi pitkästä ajasta, jonka äärellä ollaan. Ja vaikka nämä hoidot on kehittynyt huomattavasti ja kehittyvät koko ajan, niin kuin äskeisissäkin puheenvuoroissa ollaan saatu kuulla, niin silti se psykologinen, ne tekijät pysyy ennallaan. Et se on silti yhä yksi elämän isoimmista kriiseistä, mihin ihminen voi joutua. Se on semmoinen menetys, missä uhataan jotain semmoista, mitä useimmille meille on ollut lapsena itsestään selvää, ja se uhataan ottaa pois. Ja se vaikuttaa meidän kehoon ja meidän mieleen. Tietenkin se on kauhean yksilöllistä, että miten me tämmöiset kriisit kohdataan ja mitkä meidän valmiudet on siihen. Mutta aina se vaikuttaa siihen meidän uskomuksiin itsestä ja maailmasta, että kuka mä olen ja miten tämä maailma toimii, miten mun odotukset tulee kohdatuksi tässä maailmassa. Ja tosiaan puhutaan sellaisesta kokonaisvaltaisesta kokemuksesta, jossa niin kuin valtava lista asioita, mitkä tähän koottiin tunteisiin, kehoon tietysti ja ajatuksiin, uskomuksiin, koko meidän niin kuin käsitykseen siitä, ketä me ollaan, meidän identiteettiin, ihmissuhteisiin, siihen kulloiseen elämänvaiheeseen, työelämään ja oikeastaan niin kuin myös tulevaisuuteen liittyen. Ja jos me lähdetään tuosta tunteista ja kehosta, niin mitä Maiju siihen liittyen, mistä aloittaisit? No tuosta me varmaan äsken puhuttiinkin siitä vähän, että se on myös kauhean kehollinen kokemus. Se vaikuttaa siihen, mitä mä mun tunteiden säätelyyn, että aina kun joku kriisi osuu mun semmoiseen syvimpään ytimeen, niin se vaikuttaa mun tunteiden säätelykykyyn siihen, mitä mä kestän, miten mä koen mun kehoon, mikä mun suhde mun kehoon on. Et usein se on semmoinen kokemus, joka vaikuttaa tosi paljon siihen omaan kehosuhteeseen. Keho on tutkittavana ja koeteltavana. Ja
ja se on erityisesti naisen kehossa, kaikki nämä hoidot tapahtuu. Joo, ja varmaan tähän liittyen niin se, että oma keho ei toimi jotenkin toivotulla tavalla ja sitten eletään sellaisessa niin kuin joka kuukausi, niin kuin tiedetään, niin tavallaan ehkä sellaisen niin kuin jonkun ajan armoilla, johon liittyy se toiveiden ja pettymysten kierre, jota sitten läpikäydään, josta ei oikeastaan voi irrottautua lainkaan. Että tässä kohtaa niin kuin pari voi olla hyvin eri kohdassa ja naisen tavallaan mieli ja keho on siinä mielessä myös tässä kohtaa yhtä, no toki meillä kaikilla, mutta että sitä ei voi oikeastaan unohtaa hetkeksikään. Niin se pettymys tulee konkreettisesti joka kuukausi naisen kehossa. Että sitä ei voi, niin kuin, vaikka ajattelisi, että mä jään hetkeksi sivuun näistä hoidoista, niin se ei silti välttämättä onnistu, koska se on mukana itsessä koko ajan. Ja siinä tulee just myös ne uskomukset, minkälainen nainen tai minkälainen mies mä oon. On erilaista haluta isäksi tai erilaista haluta äidiksi. Mutta silti se niin kuin identiteetti siitä, että minkälainen mä oon naisena ja miehenä, niin siihen se lapsettomuuden kokemus vaikuttaa. Ja sitten ihmissuhteet on usein aika vaikea, mitä meidän vastaanotolla puidaan. Joo, tämä on varmaan yksi niistä isoimmista aiheista, että miten suhtautua paitsi itseensä, jaksaa itsensä kanssa, niin miten jaksaa siinä omassa sosiaalisessa ympäristössään, jossa kenties kaikki muut ympärillä raskautuvat solkenaan tai perheellistyvät. Tai ainakin se tuntuu siltä, että kaikki raskautuu solkenaan. Tai kaikki vastaan tulevat työntävät lastenvaunuja. Ja että jokainen kohtaaminen tavallaan on sellainen, joka saattaa aktivoida ne omat ajatukset ja uskomukset ja osoittaa jotenkin ikään kuin todeksi sellaisen uskomuksen, joka hoitojen pitkittyessä voi tuntua kamalan todelta ja sillä hetkellä se sitä onkin, että itsessä on jotakin vikaa, on epäonnistunut tai alkaa jotenkin uskoa itsestään, ettei pysty mihinkään tai elää jatkuvasti jollain tavalla niin kuin vereslihalla ja sellaisessa haavoittuneessa tai turvattomassa tilassa, kun ei tiedä, kuka seuraavaksi nurkan takaa tulee tai kuka kertoo seuraavaksi raskausuutisia. Niin, se on minusta ollut aina semmoinen mielenkiintoinen asia, että kun on niin kuin jossain muussa somaattisessa sairaalassa ollut töissä, niin että ihmiset ei samalla lailla suhtaudu, jos niillä on joku muu somaattinen vaiva. Mutta jos se niin kuin liittyy itsen niin kuin lisääntymiseen, niin siinä on niin kuin semmoinen kokonaisvaltainen ajatus, että mä olen huono, niin tosi monella. Että mä en niin kuin ollut mitään naisena tai miehenä. Mutta se on ihan erilainen suhde silloin, kun se on niin kuin joku muu haaste. Mutta tämä on jotenkin eri lailla niin kuin henkilökohtainen. Ja ehkä yksi vielä tärkeä näkökulma tähän on se, että se on usein näkymätöntä. Että jos meillä on joku somaattinen vaiva tai sairaus, me kenties ainakin joillekin halutaan puhua siitä, mutta että lapsettomuuskokemus on usein sellainen, jota me ei kerrota, me ei puhuta siitä ja niin kuin voi olla tosi korkea kynnys lähteä kertomaan siitä, vastata kysymyksiin. Ja niin kuin monet kehittyvät ihan uskomattomaksi niin kuin jotenkin kyvyltään, miten kierrellä, väistellä tai millaisia tarinoita kuulee myös siitä, että miten onnistuukin jotenkin väistelemään tai ohittamaan tietynlaiset kysymykset, joutuu tavallaan koko ajan keksimään tai käyttämään niin kuin myös voimia ja energiaa valtavasti siihen, miten selviytyy erilaisista sosiaalisista tilanteista, jos tästä asiasta ei halua kertoa. Ja sittenkin, jos haluaa kertoa, niin se on ehkä toinen kohta, jossa sitten ne mahdollisesti hyvää tarkoittavat, totta kai useimmiten ihmisillä on vilpitön halu jotenkin olla empaattisia ja ymmärtää, mutta et voi ollakin niin kuin hyvin jotenkin tukalia tilanteita, kun ne niin kuin vilpittömäksi tarkoitetut sanat jotenkin loukkaavat ja pahoittavat mielen tosi nopeasti. Ja tämä on just semmoinen, missä helposti jää sit aika yksin, että ei halua niitä neuvoja eikä halua jakaa. Ja sitten esimerkiksi suhde omiin vanhempiin on usein vaikea, koska niin kuin, monella on just se, että ei halua niin kuin kuormittaa heitä kertomalla, ja sitten toisaalta ei halua lohduttajan osaa, että ei halua lohduttaa omia vanhempiaan, koska itsellekin se asia on niin vaikea. Ja sitten kuitenkin kokee olevansa pettymys tyttärenä tai poikana.
ja sitten on työelämä. Et siinähän helposti ollaan myös vähän semmoisessa hold-asennossa monta vuotta, että ei haeta jotain tehtävää, koetaan, että ne voimavarat siihen työtehtävään, mitä ikinä tekee, ei ole samat, koska tämä jatkuu vuodesta toiseen. Ja sitten on kuitenkin koko ajan semmoinen ajatus, että mitä jos ensi kuussa, mitä jos seuraavasta kerrosta. Niin sitten ei lähdetä hakemaan sitä seuraavaa, niin että kaikki on vähän niin kuin holdissa. Mm. Ja toki se odotteluvaihe vaikuttaa myös tulevaisuuteen ja siihen, mitä uskaltaa ja millä tavoin voi luottaa tulevaisuuteen ja siihen, että... Ja mitä voi suunnitella. Niin. Voiko suunnitella mitään? Yksi meidän niin kuin kaikkien tärkein hyvinvointia ennustava ja lisäävä tekijä on se, että me elämä on jollain tavalla turvallista ja ennustettavaa ja niin kuin tahattoman lapsettomuuskokemuksen äärellä ollaan tilanteessa, jossa sitä ei ole tai se horjuu. Niin, semmoinen hallinnan kokemus omasta elämästä, että mä voin vaikuttaa mulle tärkeimpiin asioihin. Ja meidät kaikkihan on kasvatettu siihen, että jos jotain haluat tarpeeksi, niin kun teet hirveästi töitä, niin se onnistuu. Mutta tässähän se ei välttämättä toimi. Ja niin. No mennään. Me otettiin tähän tällainen villi viivakuva, joka kertoo sietoikkunasta ja vireystilasta. Ja me jokainen tiedetään ja tunnetaan itsestämme ja ollaan niin kuin mahdollisesti hyvinkin tuttuja sen meidän oman sellaisen sietoikkunan äärellä, mikä meille on niin kuin sellainen sopiva optimialue riippuen vireystilasta, niin kuin tässä keskellä tämä valkoinen kohta. Sellainen kohta, jossa me ollaan niin kuin riittävän jotenkin turvassa, hyvinvoivia, voidaksemme tehdä se, mitä täytyy. Me pystytään tekemään ne asiat, joita pitää vireystilasta riippuen ja niin kuin saadaan itsemme ja se sellainen niin kuin liikkuminen siinä pysymään omassa hallinnassa. Ja me valittiin tämä tähän sen takia, koska me ajateltiin, että koska lapsettomuus on aina kriisi, se on usein traumaattista, niin silloin meillä on tosi vaikea pysyä siinä meidän sietoikkunassa, mikä meille kenellekin niin kuin sopii, että kun ne tunteiden pitää liikkua sen oman sietoikkunan sisällä, useimmiten ne päivän mittaan suurimmaksi osaksi liikkuu, mehän kaikki joudutaan sieltä välillä ulkopuolelle, mutta mitä kuormittuneempia ja hätääntyneempia, stressaantuneempia me ollaan, niin sitä vaikeampi meidän on pysyä siellä. Mä voisin kutsua tätä myös turvallisuusikkunaksi. Mm. Että jos me ei olla meidän turvallisuuden tunteessa, niin sitten me lähdetään useimmiten tuonne ylöspäin. Se eskaloituu ja tulee semmoinen uhan tunne. Ja siinä rajalla, siinä missä on semmoinen pieni uhan tunne, niin joskus on ihan hyväkin toimia. Me usein töissä toimitaan tosi nopeasti ja tehokkaasti, kun on semmoinen pieni vireystilan nousu päällä. Mutta sitten kun me joudutaan täysin pois sieltä, että me ollaan niinku tuolla heilahdettu täysin semmoiseen hädän tunteeseen, että jos näistä niin taistelee ja pakenee, niin sinne taistele-moodiin. Niin sitten meillä on niin tutkimusten mukaan noin 20% meidän älyllisestä kapasiteetista käytössä, niin silloin ei ainakaan päätöksiä kannattaisi ihan hirveästi ryhtyä tekemään. Mutta siinähän on usein semmoinen, että nyt mun täytyy äkkiä tehdä jotain. Ja jos on semmoinen pitkittynyt kriisi päällä, jos me kauheasti ollaan siellä, niin elämästä tulee tosi kuormittavaa ja vaikeaa. Ja sitten toinen on, että me lähdetään niin kuin lamaantumaan, että se on se pakene, että tulee semmoinen ensin tulee semmoinen välttynyt, että mä en halua mitään, että mä en jaksa, mä en pysty, tai sitten se totaalinen jäätyminen. Ja se, miten me kukin käyttäydytään sitten, niin sehän voi olla, että vaikka me ollaan jäätyneitä tai me ollaan jollain tavalla niin kuin lamaantuneita tai ei enää jakseta mitään, niin meidän niin kuin ulkoinen olemus ja käyttäytyminen voi silti olla tosi vakaata tai meidän ulosanti voi olla asiallista ja aivan järkevää. Ja tämä näkyy ehkä monesti vastaanotollakin sillä tavoin, että voi olla hyvin sellaista järkevää rationaalista puhetta, mutta itse asiassa tunnepuoli on aivan poissa tai jossakin muualla. Nimenomaan jäätynyt siinä kohdassa. Ikään kuin ihminen ei ole kokonaisena paikalla. Ehkä sellainen, mikä on tosiaan helpommin tunnistettavaa, niin on se sellainen vähän kierroksilla käyminen tai jollain tavalla ylivireyteen ajautuminen. Ja tämä voi olla joskus terveydenhuollossakin vaikea tunnistaa, että usein me kauhean luonnollisesti osataan rauhoittaa ihmistä, joka on täysin ylikierroksilla. Me ruvetaan puhumaan rauhallisemmin ja vähän niin kuin laskemaan sitä. Mutta semmoinen, joka on pudonnut sinne jäätymisen tilaan, niin me saatetaan ajatella, että toi otti tämän tosi hyvin, että sehän on tosi rauhallinen. Mutta sehän ei niin kuin lainkaan pidä paikkaansa.
Mutta tämä on minusta semmoinen, että tässä voi jokainen ajatella itseään, että missä tilassa mä menen, että missä mä pystyn vielä toimimaan ja että kuinka paljon, kuinka kuormittunut mä oon, että joudunko mä jatkuvasti tuonne mun turvallisuusikkunan tai sietoikkunan, miksi sitä haluaa kutsua, niin ulkopuolelle. Ja siinä niin kuin terveydenhuollossa on minusta hyvä aina tarkkailla sitä ihmistä, että missä mä luulen, että se on, missä se on menossa, mitä mun pitää tehdä, pitäisikö mun rauhoittaa tilannetta vai niin kuin auttaa häntä saamaan siitä kiinni myös siitä kehollisesta tunteesta. Ja tuo on varmaan tärkeää myöskin muistaa, että jokaisella niin kuin tunteella on kehollinen vaste, eli se mitä me koetaan ja käydään läpi, oli se stressiä, kuormitusta, surua, pelkoa, kauhua, hätää, iloa tai riemua, niin se tuntuu meidän kehossa aina jossain. Ja niin kuin tähän me oikeastaan pyritäänkin vastaanotolla, että me voitaisiin jotenkin löytää yhdessä asiakkaan kanssa sellainen niin kuin tuntuma siihen, että miten ne omat tunteet tuntuu kehossa ja millä tavoin, miten niitä voisi ennakoida ja tulla niiden kanssa toimeen. Ja tässä tullaankin siihen, että mitä me sitten tehdään siellä vastaanotolla, että kun omat voimat loppuu, niin ei tarvitse pärjätä yksin. Että jokaiselle on tärkeää, että on sellainen kokemus, että on tullut nähdyksi ja kuulluksi ja ymmärretyksi. Ja koska tämä asia on niin kauhean henkilökohtainen ja voi olla vaikea nojata niihin ystäviin, ja se ei ole hyvä, jos se jää vaan siihen parisuhteeseen, niin sitten on hyvä puhua niin kuin ammattilaisille. Että klinikalla tietenkin ollaan aina ihmisiä varten. Ja sitten ollaan me. Haluatko kertoa, mitä me tehdään sitten siellä meidän vastaanotolla? Ehkä sillä tavalla, mitä se keskusteluhoito on, että jollain tavalla se voi olla vähän sellainen niin kuin outo asia, että mitä tapahtuu psykologin tai psykoterapeutin vastaanotolla, niin ennen kaikkea se on ehkä tunteiden normalisointia, vahvistusta sille, että on ok tuntea just näitä tunteita, mitä tällä hetkellä tunnet. Se on yleisesti kaikilla paljon tunteita herättävää ja että tärkeintä jotenkin olla siinä yksilöllisessä kokemuksessa, mitä tämä juuri nyt tällä hetkellä on. Ja ehkä kriisiluonteisesti voi ajatella, että yksi käynti voi olla sellainen, jossa niin kuin on mahdollista tunnistaa sitä omaa vireystilaa ja läpikäydä jotenkin niitä sietoikkunaan liittyviä niin kuin kokemuksia, että mitä tapahtuu silloin, kun mä oon joutumassa pois siitä ja ennen kaikkea, että miten palautua takaisin sinne, mitä tarvitsee palautuakseen, mitkä asiat on palauttavia ja auttaa kestämään ja jaksamaan. Ja usein ihmisiä auttaa jo sen, että ne niin kuin ymmärtää sen, että on täysin joutunut pois sieltä omalta niin kuin sietoikkunasta tai turvallisuusikkunasta. Ja että mikä mua auttaisi, että kun ihmiset on kauhean erilaisia siinä, että mikä auttaa ketäkin ja menenkö mä ylivireyteen vai putoanko mä semmoiseen jäätyneeseen tilaan, niin me tarvitaan ihan eri asioita. Mutta usein se jo se niin kuin asioiden jäsentäminen ja se, että niin kuin saa sitä semmoista niin kuin normalisointia, että mikä tähän kuuluu tähän asiaan, niin se on hirveän helpottavaa. Ja tietenkin myös niin kuin me ohjataan sit vertaistuen piiriin, että se on toinen, mikä niin kuin tosi paljon niin kuin normalisoi ja helpottaa. Joo, ehdottomasti ja varmaan tässäkin niin kuin jatkumolla lapsitoive, lapsettomuushoidot ja niin kuin raskausaika hoitojen jälkeen ja sitten kun lapsi on syntynyt, jos niin käy, niin tavallaan jokaisessa näissä eri vaiheissa on niin kuin mahdollista ja tärkeää hakea apua. Ne on kaikki omansallaisia vaiheita ja niin kuin monesti kuulee sen, että ei tavallaan oli se sitten terveydenhuollon yksikkö tai oli se työterveys tai neuvola tai mikä tahansa muu palvelu, niin ei välttämättä ehkä sitä lapsettomuuskokemuksen taustaa ja kaikkia niitä asioita, joita on läpikäynyt, niin tule huomioiduksi. Tai voidaan ajatella, että no nyt kun se raskaus on alkanut tai nyt kun lapsi on syntynyt, niin tämä asia ei ole enää oikeastaan ajankohtainen. Silläkin tavoin lapsettomuuskokemus koskettaa todella pitkälle ajalle, että se ei välttämättä lopu se kokemus. Se on myöskin sellainen niin kuin eräänlainen menetyskokemus, vaikka näkymätön voikin olla ulkopuolisille, että se voi jatkua yllättävän pitkään ja sen käsittelyyn tarvitaan aikaa.
Joo, mä ajattelin, että toi on hirveän tärkeä asia, mitä sä sanoit, että se ei todellakaan ole ohi, vaan se on päässyt vaikuttamaan siihen identiteettiin, ketä me ollaan. Niin, ja se voi olla myöhemminkin. Että jotkut tulee vuosia sen jälkeen vielä käsittelemään sitä, että vaikka olisi niitä lapsia, niin silti mitä se on tehnyt itselle. Ja siinähän on, monet sanoo just sitä, että vaikka ei olisi halunnut, että se tapahtuu itselle, niin ei silti haluaisi olla myöskään se ihminen, joka oli ennen sitä. Että kyllä se voi olla niin kuin semmoinen myös eteenpäin vievä prosessi. Ja on oppinut paljon itsestään. Ja meillä taitaa aika päättyä. Ja me päätämme näihin Martti Siiralan sanoihin, että se mikä ei tule yhdessä jaetuksi, tulee jonkun kannettavaksi. Eli se on tosi tärkeää, että lähtee jakamaan ja hakemaan sitä apua ja nojaamaan silloin, kun semmoista tarvitsee. Kiitos.